Hän on sikäli harvinainen tilanne, että tänne on saapunut vieraileva tähti. Onkohan tähden lento vai kuka hän on? Ja mitä hänellä on mukanaan? Sieltä löytyy itse suurmestarike. Minä olen synnyttänyt, mulla on vauva tässä mun sylissä. Kato, sulla on kilonen biimi vai onko enemmän jopa? Puolitoista kilonen jimppa. Jimppahan on laadukasta. Minä synnytin puolitoista kilosen jimppan. Eihän sulla tuota muuta sitten ole. Onko toi ainoa? Laitetaan se siihen, se on viittyy siinä. On toi lappari. Ei oo totta, täällä on lappari. Mutta onko tää pelkkä, tuubi? Eihän siellä ole sisällä mitään. Ei sitä ole se mun vanha tyhjä pullo. Mulla on täällä kaikki saatana. Ei, se on avaamaton putelo. Voi täällä vaikka, että minä olen sinetöinyt tämän. Kussus, nimenomaan. Mut hei Raik, pitkästä aikaa. Mitäs meinasit, että tänään olisi niin kuin ohjelmassa siis, tässä? Siis mulla on yleensä semmoinen olo, kun minä tuun tänne kapteeni Suurleivan residenssille, että presidentti kapteeni sulle. Presidentti, anteeksi. Niin että on ihan kiva tässä olla ja silleen, ja ei ikinä ole mitään valittamista, mutta tänään on niinku poikkeuksellinen, mulla on semmoinen, minä olen 3 viikkoa maistanut pisaraakaan alkoholin, niin mulla on poikkeuksellinen semmoinen niinku humalahakuinen olo tänään. Siis oikein niinku semmoinen viimeisen päälle, että tänään yrjötään ja sammutaan ja no sekin vielä, joo, no ei mitään, ne 2 edellistä on täällä koettu, mutta tänään tulee vielä kakkahousu. Kyllä. Mennäisitkö sikariin poltella? Minä voisin lähteä suosittelemaan sulle, että tuosta tulee tämmöinen kasa mulato. Mulato on aina mulatti. Joo, tai sitten totta kai vähän paksummasta jöötistä, jos tykkää, niin... Jööristäti. Ne on muuten hyvin noi tiimahmat, kun niitä on tullut uusintaan, vaikka ne nyt tuhutaan 1000 kertaa. Minkäs maalainen tää on? Niin, minä muista. Se on just tää. Pitäisikö siirrytäänkö tuonne liiteriin tästä ryyppäämään? Kyllä minä olisin vähän sitä mieltä, että no niin, vetää vähän röökiä ja ryypätä ja no näitä kai. Kännätä. Joo, moi. Moi. Täällä ollaan nyt tuota ryyppyhommissa. Kikkelis kokkelis. Mulla on täällä muuten sikaaria. Sulla on tupakki palaa niin, että heilu, mutta täällä on hei Juan Lopez. Se ei olekaan, kun tää on Saint Louis Reyes, Rusivo Epson ja mahtava tuplavyökuvalla. Mikä sulla on tänään rike meininki? Minun kuuluu, että sulla on vähän humalahakusta juomista. Me vedän ihan tuossa niin aamuyö 3:00 olisi tavoite se, että minä vaan makaan tuossa pihalla ja silmät liikkuu. Silloin voi myös antaa viinaa. Niinhän se vanha sanontakin kuuluu, että silmät, lisää viinaa, että silmät liikkuu. Ai että, Saint Louis Reyes on kyllä hyvä pölly. Oliko sulla nyt sit mikä ajatus, kun nyt ollaan kerta juomassa humalahakuisesti, niin minkälaista juomaa pitäisi saada? Pitäisikö se yksi Hartwallin riipasta? Sekin on lonkero miehiä silloin tällöin. Niin. Joo, kyllä se varmaan ehkä tähän väliin sopii mullekin, mutta täällähän on tää mun lapsi, tunnettu lapsi, 1,5 kiloa. Lapsi vai? No, siitä sitten on vähän mukia tänne päin. Niin. Ai, tää on selvike. Taksiselvike. Nyt tehdään sellainen homma, että seuraava vaihe riippuu siitä, mitä mieltä sä oot siitä juomasta, jotenka otappa maistiainen ja sano, onko hyvä vai paha. Kyllä tää on ihan hyvä. Tää on tämmönen, että tölkki silloin tällöin menee ihan mukavasti. Jes, no jos se on kerta hyvä, niin minäkin otan sitten. Ja nythän meillä ei vielä humala noussut ollenkaan päähän, muutama ollaan otettu, niin tehdäänkö tässä nyt semmonen pitkästä aikaa sellainen video, missä oikein otetaan loppuun asti ja tehdään niin sellainen, miten sitten sanotaan, sellainen dokumentaarinen ryyppyvideo, koska tuulettimet ovat huudelleet, että tällaista pitäisi saada. Kyllä. Katsotaan, se on hauska katsoa nytkin myöhemmin, kun itsekin katsotaan tätä pätkää, niin moi, täällä ollaan selvinpäin vielä melkein. Kohti ei enää ollakaan, kun video etenee tässä. Kyllä. On tää muuten hyvää. Täällä on näköjään Veikkoakin vähän juotettu. Mikä se nyt oli, mikä sun suhde tähän Quarter-käskiin? On pyhä suhde. Se on nektariin, että nektareineen.
Nyt jos ei tästä lueta tästä etiketistä, niin ammattimiehen, kerro mulle, quarter-cask tarkoittaa mitä? Eikö se ole se quarter on niin kuin neljäsosa? Se on se tynnyri, missä sit kypsytetään. Se on joku, kerro mulle enemmän. En mieti yhtään sen enempää. Tää on varmaan jossain. No, tynnyri on 200 litraa, eikö se ole? Mm. Onko quarter-cask sitten niinku neljäsosa siitä? Mm. 50 litraa. Ne onko nämä niinku kypsytetty jossain pienissä tynnyreissä? Voiko se olla näin? Joo, maturation. Tämä on maturoitu. Sehän on tämmöinen maturehenkinen, maturaalinen. Mm. Avaat siihen mulle. Miten se avataan? Olisiko nyt oikeasti niinku aika avata lappari? Vielä tässä kun alkuillassa, kun muistaa jotain tästä. Ihan alusta. Joka videolla ei lapparipullo aukea, mutta nyt on se hetki. Tää on aika hieno hetki avata korkkaamaton Laphroaig viski. Mikä ääni? Paljon tässä on muuten pros? 48 vaan. Lähteekö? Ehkä. Ai että. Miten minusta tuntuu, että meillä alkoi tämä, mihin se on tungettu? Tunnettu. Alkoiko meillä tänään juhlat täällä? Joo. Party time, yes, we celebrate this fest. Siihenhän tunnetusti tippaat sen kerran naamari, eikö? Joo. Tuli vähän enempi minuut. Ah, yes. Laphroaig. On se savuinen ja turpeinen. Terveisiä vaan Islein saarille. Islein saaret! Respect for you. Niin. Mut on tää hieno hetki kyllä taas pitkästä aikaa ryypätä tässä vanhassa legendaarisessa ryyppyluolassa, joka lukee tuossa ovessakin ulkopuolella. Koska me ollaan viimeksi täällä? Otetaan tämmönen välillä. Ah, joo totta. Niin, kuten kairaan sen sulla. Koska me ollaan täällä viimeksi ryypätty? Varmaan huhtikuussa vai? Jotain sitä luokkaa. Voisiko olla toukokuussa? On ollut niin kylmä keväinenkin. Joo, tässä on Rikel tosiaan nyt La Regenta numero 4. Kanarialaista laatua parhaimmillaan. Oot sielläkin yhtään sikarimiehiä? No, en mie oikeesti hirveästi. Kyllä mie polttelen, mutta en mie oo niinku semmoinen heavy dude. No niin, siitä sitten vaan. Kiitos. Ai että on muuten lappari pehmeää. Tässä maistuu kyllä se viljapelto, josta tää on lähtenyt liikkeelle. Ja minä omistan siitä osan. Tai siis on vuokrannut Liisa. Liisa osa. Mulla on plot number tuolla. Se on jännä homma, niin kuin periaatteessa kun ajattelee, miten laadukkaista osista tää ilta on rakennettu. Eli hyvä kuubalainen sikari, laadukas lonkero ja kallis hyvä viski. Niin kuin, miten hyvä lähtökohta ja hyvä meininki. Miksi pitää huomenna olla niin hirveä olo sitten? Tämä on sitä minä en ole koskaan ymmärtänyt, että näin hyvät rakennusaineet erittäin huonoon oloon. Mm. Mutta tätä länkytystä on jatkunut nyt jo aika kauan, niin jatketaanhan myöhemmin. Niin otapa nyt huikka tälle videolle vielä lapparia, niin päästään elämässä eteenpäin. Meinaatko jo kaiken kerran? En mene. Ai, sinne sitä menee. Onko se elämän eliksiiri? On tää muuten hyvä. Tää on ihan jumalaista juomaa. Hyvä. Mut hei, katsotaan kohta, kun ollaan vähän enemmän humalassa. Ja ollaanko tänään enemmän humalassa? Minä olen ainakin ihan turpa jäässä, sanois joku. Laitetaan pelti kiinni, sanottiin. Pelti kiinni ja lukku auki.
Täällähän ilta etenee mukavasti ja itse asiassa eihän nyt ole ilta, kun kello on vasta 5 iltapäivää on lopuilla. Iltahan alkaa 6:00, eikö? Tai siis kello 18. Täällä on Rike istuu tuolla ja mikä Rikellä on tuo janon tilanne? Janottaako ei janota? Tuo janottaa ihan helpeteistä, mutta ei ole mitään juomista. Okei, mulla on ratkaisu siihen. Täällä löytyy pihalta aito American Sockery eli Coke. Mutta onks kokeis nyt tässä kohtaa illanviettoa hyvä ratkaisu? Ei oo sellaista. No mitäs me sinne laitetaan? Ei kai, hetkinen, mennäänpä Beamin perheeseen. Siinä on kaikki. Siinä on Noe ja Walker ja vittu kaikki. No ne siitä lähtee. Tehdäänpäs siitä nyt sitten hömpsyt. Lähteekö siitä nyt auki aito jimppa? Ai mikä narahdus. Ei mitään kuulunut. Se ei muuten. Ei. On nara. Mutta tää on näitä muovikorkkiviskejä. Mikä? Täällä on joku saatanan juomisen esto. No, ei se mitään. Saa, täällä on sikaarit etenevät. On se kiva, kun ei liian usein tätäkään hommaa harrasta, niin mukava ottaa aika hyvät hörpsykät. Laita mulle kans lisää, kun sulla on enempi. Nyt ollaan. Nyt sulle vähän enempi. No, se on itse asiassa aika hyvä. Yes, sir. Kiitos. Alkaa polttaa. Sitten Amerikan sokeria. Jääkylmää sellaista. Kallistetaanko sun lasia? Onko riittää? Ei, laita vähän. Siitä kiitos. Lähtee. Siitä poikki vaan. Lähden juomaan Jaakkoa, kun jimppaa. Mutta entäs jimpan maku sitten? Hyvin pehmeä ja maukas. Mitä sanoo Rike? Joo. Milloin olet muuten juonut viimeksi jimppakolaa? Tästä on varmaan aika vitu. Kyllä se aina menee. Ei huono. Täällä ilta muuten etenee siihen malliin, että täällä on suurella, joka on tullut perhana viikö sikaari. Mutta sitten täällä on tommonen tossa. Rike on täällä ja täällä on Jim Beam eli jimppaa maisteltu. Ja Rikellä on nähtävästi täyslasi jimppaa. Mihinkäs se menee? Aivan. No. No joo, mutta ei, nyt en mene niin himalasosta. Mie amatööris menee sitä. Noniin. Let's judge me. Judgment. Mikä? Emmerdalsus judgment. Joo, emmerdalsus. Pärättää me pillisilmää. Voi olla, että pillistä kuuma. Niin, onhan sun pilli kuonon allakin. No, kaikki nyt kerralla alas. Oletko joku neiti? Ei pysty. Ja nythän meillä on täällä sellainen tilanne, että alkaa pikkuhiljaa. No ei tämä nyt vielä ala huppailu alkaisi. Ei ole. Mutta otetaan nyt jotain. Sulla on siinä röpstykkää ja mulla on täällä sikkeä. Ja selviytyjät on aina hieno laji maailmassa. Tällä videolla näemme nyt yhden selviytyjän. Sitä ennen kuitenkin Arturo Fuente syttyy. Rike. No. Sullahan on oma kanava YouTubessa, eikö? Joo. Onko sulla mun katselijoille lähettää mitään terveisiä sun kanavan myötä? Terveisiä kaikille katselijoille Rike 1985 kanavan myötä, että käykää Rike 1985 kanavalla enemmän kuin Kapteeni Sulle, joka on. Okei. Hehehe, ei. Mutta että Kapteeni Sulle, joka on mun oppi-isä ja veli. Semmoinen veli ja me ollaan ihan niin kuin melkein naimisissa, mutta meillä on homoja silti. Että. Tää on ihan täysin heteroliitto. Tää on ihan hetero-meiningin mennään, mutta hienoa on. Joo, niin tähän videolle nyt sen verran täytyy mainita tuosta Riken kanavasta, että nyt jos joku toivottavasti on katsellut niitä videoita, niin kanava elää, tilanne elää, mutta tällä hetkellä viimeisin video
tänään kuvattu. Mikä sen nimi mahtoi olla? Mie en sitä muista, mutta se oli... En muista joku, että ollaan... Tää on tiedoitus, tai siis tänään ollaan kännissä tai joku. Niin, joku niin, siinähän me ajettiin tuossa Kouvolan puolella autolla ja kuului semmonen kauhea paukku siinä lopussa kuin lonkerohaju. Mm. Sieltä selviytyi kuitenkin tämä, ja itse asiassa tämä lonkerohan oli se, joka rikkoi sen toisen. Ja avaisin tämän kernaasti, jos nyt saisin avaimen jostakin. Mie annan sulle. Mie annan. Mä. Täällä on. No sieltä löytyy Abbul. Abloivavain. Siellä on ihan pullonavain. Tää on just se, mitä siitä viime videolla sanoi auki mitään. Missä se on muuten tällä kertaa toi, jos voin suoraan kysyä, niin jaloviinajuoma? Se on kaukana täältä. Tää kyseinen yksilö on siis tyrmännyt toisen vastaavan laisen, joka on tuolla minun autossani levinneenä ympäriinsä. Sitten ei vieläkään siivuttu sieltä. Mutta tää on hyvä. Jees. Tässä ilta etenee ja me ollaan kohta humalas vielä. Se ei katkeroitunut toi sun juoma. Tää ei katkeroitunut, tää on humaloitu. Onks tuota toi sun Aleko reilusti humaloitu? Oh. Entäs sinä? En mie nyt vielä sanois. Mie olin vähän tuossa niinku jo, että ei jumala auta. Suvantovaiheessa nyt. Mie olin silleen, että ei, että alkaa känni nousta liikaa, että... Mä oon mennä nukkumaan, mutta toi syöminen niin yllättävän terveytti tätä asiaa. Onko sun nyt niinku fokus kondikses? Mulla on nyt taas niinku ihan, mulla on pakko. Oot se fokuses? Mie on focus. Mm. Mut hei, ollaan kohta lisää kännissä, katsellaan. Yes. Moi. Yes, nyt jos arvioidaan asteikolla 5-11, niin paljon se lähtee 10? 14. 14, aika vahva se. Miten kello mahtuu olla nyt? Se on 3 päältä. Se on vähän 3 yli. Ja tota... Tää on vahva lopetus, tää on vahva lopetus. Sitten jimppaan meni pikkasen puoli pulloa poutu. No joo. Ja vähän tässä mennään muitakin tuotteita. Meni ihan tässä saatana, tää oli ihan hyvä. Ja oksennus taisi tulla myös. Oksennus tuli, mutta se kuuluu kunnon illanviettoon. Joo, ja väsyttää ja... Nukuttaa ja nyt me lähdetään nukkumaan ja aamupäivää tulee meille kebab-lähetys. Rulla kebab, uskoisin näin, vai onko ranska? Kyllä me lähden melkein sillä ranskalaisella rulla kebab. Ranska rull. No sen näkee avulla, se on ranska rull. Hyvää yötä. Hyvää yötä.